Moi! Mielesi on alkanut tehdä jonnekin reissuun, niin mikäs on se ensimmäinen asia, mitä sitä tehdään? No ensimmäisenähän tietenkin valitaan kohde, minnekä sitä lähdetään. Tässä minun reissuprojektissa niin kohteen valitseminen tapahtui siten, että katsoin vaan tuolta Euroopasta jonkun kaupungin ja sen jälkeen Google Mapsista, että mitä sinne kohteeseen menee aikaa, ja sen jälkeen tehtiin video siitä tonne TikTokiin, että yritän ajaa Sotkamosta Pariisiin 40 tunnissa. Täältä Sotkamosta kun lähdetään jonnekin päin maailmaa, niin reittivaihtoehtojahan on käytännössä 4 kappaletta. Ensimmäinen on tässä tapauksessa, että ajetaan täältä Haaparannan kautta. Toinen vaihtoehto on se, että mennään tästä tänne Naantaliin ja siitä laivalla tuohon Ruotsin puolelle. Toinen vaihtoehto on sitten vielä, että mennään Turkuun ja siitä tonne Ruotsin puolelle. Sitten on vielä vaihtoehto, että Helsingistä mennään tonne Ruotsiin. Ja sitten yksi vaihtoehto on mennä tuolta Helsingistä niin tänne Saksaan Travemündeen. Ja sitten yksi vaihtoehto on Helsingistä tuohon Tallinnaan ja siitä sitten täältä Via Baltican kautta mennään tonne Pariisiin. Mutta minä olin nyt tällä kertaa sen verran armollinen itselleni, että valitsin tämä reittivaihtoehto, että tästä Sotkamosta mennään ensin tonne Naantaliin ja siitä laivalla tonne Kapellskäriin ja sitten Kapellskäristä ajetaan tosta tonne Malmöseen ja siitä nyt pitää se silta, jota en ole koskaan kulkenut, niin tuosta mennään sitten Tanskan puolelle ja sieltä sitten Rodbystä Puttgardeniin ja sitten vaan tuolta huristellaan. Tuolta Belgian kauttahan se näyttää sitä reittiä. Täytyy vähän miettiä sitä sitten, että mikä se on se järkevin reitti, kun siinäkin on niitä vaihtoehtoja, niin sitten mennä tuonne Pariisiin. Kapellskäristä Pariisiin Google Maps näyttää, että kilometrejä tulee semmonen noin 2000 ja meillähän on käytännössä sitten näillä aikataululla niin aikaa niin 22 tuntia suorittaa tuo matka. Eli paljon on nyt tullut kyselyjä siitä mulle, että onnistuuko tuonne. Kyllähän se teoriassa on mahdollista onnistua, ei siinä mitään. Ja sitten taas sen verran on laskelmoitu niin kuin aikataulutusta tohon, että meillä tulee sitä yön aikana ajamista, aamusta ajamista, niin silloin ei vielä pitäisi tuolla Saksassakaan olla ruuhkaa. Ja kun viikonloppuna ollaan muutenkin, niin ajokielot raskaalla liikenteellä vähän vaikuttaa siihen, että raskasta liikennettä ei pitäisi olla niin paljon, niin pitäisi kyllä olla mahdollista. Mutta koskahan ei tiedä sitten, että mitä sillä matkan varrella tapahtuu, niin voi tulla rengasrikkoa sun muuta, niin viivästyksiä tulee. Mutta mitään ylimääräisiä taukoja, maisemia tai jotakin turistikohteita ei jäädä ihailemaan, että tämä tuonne meneminen, niin se on ihan puhasta ajamista ja tietyllä tapaa kelloa vastaan. Se myöskin, että nopeusrajoituksethan on, että Saksassa ja tuolla saa ajella sitten sitä moottoritien nopeuksia, niin mä luulen, että semmoinen 120 kun on lasissa, niin pitäisi riittää ihan hyvin. Et yhtenä vertailuna voin kertoa sen, että tuossa viime syyskuussa niin täällä kotimaassa ajoin tuolla taksilla, kun kävin yhden rahtireisun ajamassa, niin 1504 kilometriä tuli ja siihen meni 17,5 tuntia aikaa. Ja se ajettuna ihan Suomessa ja ihan rajoitusten mukaan, niin pitäisi olla mahdollista.